Tervehdys ja pahoittelut, kun videon tulemisessa on taas vähän kestänyt. Tämä on kyllä hirveätä aikaa, koska leffa on tullut nyt niin kuin ihan älytön määrä mielenkiintoisia hyviä elokuvia ja mulla on menossa Suomen kiertue, niin mä en ehdi katsoa mitään. Mutta mä pyrin tässä niin kuin mahdollisimman pian arvostelemaan ainakin The Postin, Phantom Threadin, Florida Projectin, Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, Kääntöpiste ja vielä muutama muu tämmöinen Oscar. Leffa, jota nyt on tullut, I, Tonya tuli nyt ja Molly's Game ja muutama muu. Pyrin mahdollisimman pian tsekkaamaan ne. Ja ennen kuin mennään itse arvosteluun, niin puhutaan Oscareista, koska ne tuossa viime viikolla täräytettiin ulos. Ja ne meni aika lailla silleen niin kuin odottaakin sopi, eli Dunkirk ja Blade Runner 2049 ja Shape of Water keräsi käytännössä kaikki tekniset palkinnot. Harmi, mä olisin halunnut siis mä olisin jakanut eri tavalla ja mä olisin antanut leikkauksesta Oscarin Baby Driverille, koska siinä oli jotakin uutta, että leikattiin leffa musiikkiraidan tahtiin. Siitä olisi joutunut antaa pysti. Sam Rockwell ja Francis McDormand. Mä en ole nähnyt Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, mutta nämä kaksi on kyllä niin kovia tekijät, että mahtavaa, että heille tuli pysti. Erityisesti Sam Rockwell, joka myi itsensä mulle The Moonissa niin totaalisti monta vuotta sitten, että oli vaan niin kuin, että yes. Gary Oldman täysin ansaitusti parhaan miespääosan Oscar. Darkest Hour ei ehkä ole maailman niin kuin koherentein elokuva ja kyllä sillä roolilla aika selkeästi lähti Oscaria hakemaan, mutta samalla se oli niin naulattu, että täysin perusteltua. Ja se mua vähän harmittaa, että Logan ei saanut parhaan sovitetun käsikirjoituksen Oscaria, koska mua suoraan sanottuna vituuttaa se, miten niin kuin tavallaan sen ymmärrys, kuinka valtava kulttuurillinen merkitys supersankarielokuvilla on, niin se jotenkin laahaa niin kuin jäljessä tosi pahasti. Musta tuntuu, että niin kuin tämmöiset leffa-arvostajat ja kriitikot, tämmöiset, niin kuin, jotka pitää elokuvaa ensisijaisesti taiteena, niin ne ei ole vieläkään niin kuin suosittu myöntämään, kuinka merkittäviä elokuvia supersankarileffat on. Ja tämä ei ollut vieläkään se vuosi, kun se tajutaan, että kuinka tärkeitä ne on. Ja sitten parhaan elokuvan Oscar mua vähän harmittaa, että se ei mennyt Get Outille, koska se olisi sen ehdottomasti ansainnut. Siis The Shape of Water ansaitsi sen tietysti myös, koska se on tosi niin kuin hienosti rakennettu ja niin kuin yllättävä ja riskejä ottava elokuva. Ja se on ylipäätäänkin tosi kauniisti tehty. Mut kun molemmat Get Out ja The Shape of Water on tavallaan genre-elokuvia, jotka puhuu rasismin vastaisuudesta ja niin kuin erilaisuuden hyväksymisestä, niin The Shape of Water on paljon niin kuin alleviivatumpi satu verrattuna taas Get Outiin, jonka yhteiskunnallinen kommentaari on tosi hienovarasta ja veemäistä ja piikikästä, tosi niin kuin fiksua ja hienovarasta. Mut kun ottaa huomioon, että Oscar-raati koostuu lähinnä vanhoista valkoisista äijistä, niin ehkä se on myös ymmärrettävää, että miksi se sitten meni se pysty tämmöiselle edes vähän niin kuin, niin kuin tavallaan nurkista pyörisetylle keskisormille. Mutta ylipäätäänkin hyvät Oscarit oli mun mielestä ja niin kuin mielenkiintoisia elokuvia siellä tänä vuonna. Eli siinä Oscar-puheet. Ja nyt kun on puhuttu siitä, mistä Oscar-raati pitää, niin seuraavaksi puhutaan siitä, mistä ne ei pidä, eli supersankarielokuvista ja mustista elokuvan tekijöistä. Black Panther on toimintaseikkailu kautta supersankarin leffa vuodelta 2018 ohjaajana Ryan Coogler ja se on Marvel-sarjan 18. osa. Ja tää on ollut semmonen elokuva, jota minä olen odottanut ja moni muu on odottanut enemmän kuin mitään muuta supersankarin leffaa pitkään aikaan, koska tää on nyt 18. Marvelin leffa ja nyt lopultakin uskalletaan laittaa pääosaan joku muu kuin mun näköinen jäpä. Tai se ei mun näköinen. Kapteeni Amerikka ei ole näin läski, mutta siis tarkoitan, että valkoinen jävä. Eli Black Panther on ensimmäinen käytännössä kokonaan mustalla castillä ja mustien tekijöiden tekemä supersankarin leffa. Ja mä voin tässä spoilerittomassa arvostelussa sanoa, että sen näkeminen tuntuu musta vähän siltä, niin kuin meillä olisi tässä nyt uusi Star Wars. Siis ei pelkästään sen leffan niin sisällön puolesta, se muistuttaa Star Warsia ja tietysti mielestä tosi paljon, se on tosi rikas maailma, jonka se maalaa tosi makeasti. Ja siellä on paljon sellaisia yksityiskohtia, joista sä vaan haluat tietää lisää. Mutta siis tarkoitan, niin kuin, että kulttuuriselta merkitykseltään tämä tuntuu yhtä isolta jutulta kuin se, että Star Wars New Hope tuli vuonna 1977 leffateattereihin, koska tämä on niin iso juttu.
Tämmöistä me ei ole nähty ikinä missään aikaisemmin, ja tämän kulttuurillinen impakti on täysin huikea. Tämä on niin kuin isoin kokonaan mustalla castillä tehty elokuva, ensimmäinen tällainen niin kuin iso Marvel-leffa, joka tekee näin, ja sen merkitystä ei voi vähätellä vuonna 2018. Ja se näkyy kyllä myös lippuluukuilla, koska tämä oli ilmeisesti nyt niin kuin nopeimmin rahansa takaisin tiedonnut Marvel-leffa. Se kiskasi viikonlopun aikana budjetinsa takaisin 200 miljoonaa rahaa sisään. Ja onneksi Black Panther niin kuin tavallaan lunastaa tämän kulttuurillisen merkityksensä olemalla todella, todella, todella hyvä supersankarielokuva. Siis yksi Marvelin parhaista minun mielestä. Ja siinäpä se oikeastaan on, mitä mä haluan siitä spoilerittomasti sanoa. Menkää katsomaan. Tämä on yksi tämän vuoden mun mielestä tärkeimmistä ja parhaista elokuvista. Nyt jo voi sanoa. Ja tämän kohdan jälkeen voi sitten taas tulla spoilereita. Tämä leffa jatkaa suoraan Captain America Civil Warin tapahtumista. Eli on tällainen Afrikan piilossa ollut valtio nimeltä Wakanda, johon kolonialistit ei ole päässyt ja joka on noussut tämmöisen metallivarantonsa myötä aivan käsittämättömään tekniseen kehitykseen. Heidän kuninkaansa murhataan ja hänen poikansa täytyy astua tähän rooliin, kuninkaan rooliin, mutta tähän kuninkaan rooliin kuuluu se, että sen lisäksi, että hän on hallitsija, hänestä tulee Black Panther, eli tämmöinen yliluonnolliset voimat saava supersankari, joka myös sitten niin kuin sitä kautta jeesaa alamaisiaan. T'Challa joutuu hankalaan tilanteeseen, koska vanha kuningas on kuollut. Ja moni tietysti haluaisi sen kruunun, eli hän joutuu hakemaan paikkaansa, miettimään, keneen luottaa. Ja samaan aikaan hän joutuu miettimään, että kun Wakanda on niin edistynyt verrattuna muuhun maailmaan ja ollut sulkeutunut siltä satoja vuosia, että olisiko nyt aika avata itseään ulkomaailmalle. Ja tässä on paljon mielenkiintoisia kysymyksiä. Ja niin kuin sanoin, tämä maailma on ihan mielettömän rikas ja laaja. Musta on, että mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä elokuvamaailmaa. Mä olin heti, sama fiilis kuin Guardians of the Galaxy, mä olin saman tien messissä ja mä olin koko ajan, että joo, antakaa lisää vaan, että mä pidän kaikesta, mitä tässä näkyy. Ja se vaan on niin nähäkseni, että kun ammennetaan niin kuin elokuvan visuaaliset vaikutteet ja rytmiä ylipäätään, niin kuin se koko maailma kerrankin jostakin muualta kuin Jenkeistä, niin se näkyy heti. Okei, siis totta kai tämä niin kuin supersankarikonventiot on hyvinkin amerikkalaisia, mutta tarkoitan sen, että se kulttuuri, visuaalit, se miten ihmiset puhuu, miten ne kommunikoi keskenään, niin sieltä on ammennettu Afrikasta älyttömästi. Itse asiassa tämän leffan niin kuin tekijät aloitti käsittääkseni sillä, että ne pyysi Afrikka-asiantuntijoita paikalle ja kysyi, että mitä tässä leffassa pitäisi olla, että me voitaisiin tavallaan sen yhden valtion sisällä kuvata mahdollisimman laajasti ja totuudenmukaisesti afrikkalaisia kulttuureja. Ja mä en ole asiantuntija, mutta voin niin kuin maallikkonakin sanoa, että siinä on kyllä onnistuttu ihan törkeen hyvin. Tässä on ihan mielettömän hienoja niin kuin setupeja, miten missä nämä asiat tapahtuu, mielettömän hienoja pukuja, aseistusta, niin kuin ylipäätään siis afrofuturismista puhutaan tämän leffan niin kuin maailmasta. Ja se oli niin kuin 98% semmoista, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Se oli mahtava, se imasi mut täysiä mukaan. Ja tää on muutenkin selkeästi niin kuin enemmän omanlaisensa Marvel-elokuva kuin vielä yksikään ehkä aikaisemmin, koska tässä on tosi omalainen tyyli visuaalisesti. Ja siinä, missä Thor Ragnarök oli käytössä niin kuin puhdas komedia, niin tää on tosi vakava ja niin kuin surumielinen, aika väkivaltainenkin paikoin, täysin erilaiselta tuntuva elokuva. Ja mä tykkään tässä, että nyt Marvel vähän niin kuin laajentaa spektriään, että sen sijaan, että kaikki leffat vähän niin kuin näyttää ja tuntuu samalta, niin nyt ohjaajat saa niin kuin laajemmin tuoda omia visioitaan mukaan. Ja jos suunta on tämä, niin se kyllä toimii tosi makeasti. Ja näyttelijäthän tässä on tosi hyviä. Chadwick Boseman tekee erinomaisen duunin Black Pantherin, hänessä on semmoista hiljaista karismaa. Tosin tässä tarinassa hän kyllä jää niin pikkusen soittain toista viulua, koska niin paljon aikaa menee sen kuningaskunnan esittelyyn. Ja hän on aika reaktiivinen hahmo, että hän ei kauheasti niin aja toimintaa eteenpäin. Mutta sitten taas toisaalta se selittää käsikirjoituksessa aika hyvin, että hän on kuningas, hänen pitää niin oppia ymmärtämään tämä meininkiä ja tietää, kenen luottaa, jolloin sekin on niin perusteltu. Danai Gurira, Lupita Nyong'o ja Letitia Wright muodostaa tosi tosi vahvan mimmi-kolmikon tämän leffan niin kuin kärkeen. Ja erityisesti Letitia Wright, joka näyttelee tämän Chadwick Bosemanin hahmon pikkusiskoa, heillä on tosi hauska kemia ja tosi hauska niin kuin jatkuva tämmönen pikkusisko-isoveli nakkelu. Tykkäsin tosi paljon. Ja Michael B. Jordanin Killmonger on kyllä yksi parhaista Marvel-pahiksista. Hänellä on paitsi ymmärrettävät motiivit, niin hänen sisäinen maailmansa saadaan tosi hyvin niin kuin jotenkin jäsennetty, että miksi hän toimii niin kuin toimii. Ja hänessä on niin kuin semmoista niin kuin jonkinlaisia jopa niin kuin perusteita, että miksi hänen kannalleen voisi asettua. Et siinä mielessä niin kuin hyvin kirjoittu pahista ei ole tämmöinen yksulotteinen kyrpä, vaan niin kuin ihan oikealta tuntuva ihminen, jonka motiivit on tajuttavissa. Tosi hyvää duunia.
Ja siitä mä pidän tässä leffasta ja kauheasti saarnaa. Tämä mielenkiintoista niin hipaisee monia ajankohtaisia aiheita. Mun mielestä se oli esimerkiksi tosi niin kuin hersyvä ja fiksua se, että nämä wakandalaiset, jotka on koko ikänsä suojannut itsensä ulkomaailmalta, niin pohti, että pitäisikö heidän ottaa pakolaisia. Ja sitten yksi sanoo, mutta sitten tuo omat tapansa, että ne kaikki menee persevät. Ovelaa. Ja niin kuin, ylipäätäänkin tämä leffa, niin kuin mä olin tosi iloinen nähdä, niin kuin, siis tämä on harvinaista periaatteessa Hollywoodissa, että meillä on kokonaan musta cast, mutta leffan aiheena ei ole rasismi. Niin kuin, siis mun mielestä siitä on tärkeää puhua ja siitä saa tehtyä hyviä elokuvia, mutta kerrankin kun meillä on niin kuin musta cast, niin se ei mene tavallaan siihen, että me puhutaan kuitenkin lopulta valkoisista, vaan näillä on ihan oma maailmansa, ja niin kuin, jos on täysin oma logiikkansa, ja se on tosi virkistävä, että me ei taas kuluteta yhtä leffaa siihen, että muistakaa, että ei saa olla toisin. Sille epämukava, mikä on sekin tärkeä viesti, mutta nyt me nähdään Black Pantherin maailma ja mitä siellä tapahtuu. Ja mä itse pidin siitä, että valkoisilla ei ole kauheasti mitään tekemistä tämän koko homman kanssa. Se tuntui tuoreelta. Tässä on pari niin kuin, ongelmaa tässä elokuvassa. Ensinnäkin se, että tämä on tosi perinteinen Marvel-leffa, niin kuin miten tämä etenee. Nämä kaikki elementit, mitä tässä on nähty, on tietysti mielessä niin kuin nähty ennenkin. Eli tulee kilpailija valtaistuimelle jada ja pahis on tavallaan niin kuin, päähenkilö niin kuin, tavallaan varjopuoli, ja he peilaa toisiaan ja täydentää toisiaan, se on nähty. Ja sitten toimintakohtaukset tässä on niin kun kieltämättä, niin kun, varsinkin Thor Ragnarokiin verrattuna, aika aneemiset. Okei, keskivaiheella yksi tosi makea taka-ajo. Ja tässä on taistelusarvikuone, mikä on, niin kun on siisteäkin juttuja, mutta tavallaan niin kun verrattuna siihen visuaaliseen tykitykseen, mitä Thor Ragnarok teki, niin kyllä se niin kun paljon, paljon huonommaksi jää, mutta sitten mä mietin toisaalta, että ehkä se ei niinku tämän tarinan kannalta ollut mitenkään tärkeää. En mä jäänyt kaipaamaan mitenkään erityisesti parempia toimintakohtauksia, kun tässä ei oikein ole kyse niistä. Ja sitten taas ei se mun mielestä niinku oikein järkevä ajatella niinkään, että jos Marvel, joku Marvel-leffa nostaa riman toimintakohtauksia tänne, niin kaikkien muidenkin pitäisi saman tien päästä sinne. Nämä saa olla erilaisia elokuvia myös toimintakohtauksilta erilaisia. Harmi välttää sen, että toimintakohtaukset on vähän tasapaksuja ja tylsiä. Mutta muuten tässä on tosi vaikea löytää mitään valittamista. Tämä kulkee tosi hienosti. Käsikirjoitus on tosi niin kun hyvin jäsennetty. Kaikella, mitä tapahtuu, on joku pointti. Ja se maailma on niin hienosti realisoitu. Se on täysin tuoreen tuntunen. Nämä näyttelijät tekee tosi hyvää duunia. Tämä on rohkea ottaa riskejä. Puhuu niin kun tärkeistä asioista saarnaamatta. Kyllä tämä on Marvelin niin kun ylivoimaisesti parhaita leffoja. Mä en tajua, miten ne tekee tätä. Tämä on jo 18 elokuva. Tämä on ihan järjetöntä. Ei tämän niin kuin pitäisi olla enää edes mahdollista, mutta tämä on täysin loistava elokuva. Mä annan Black Pantherille 4,5 tähteä. Puoli tähteä jää saamatta sen tietyn niin kuin konventionaalisuuden takia, vaikka mä kyllä toisaalta ymmärrän, miksi niin on tehty, koska tämä on ensimmäinen niin kuin, musta supersankarielokuva, niin se pitää tietysti mielessä, niin kuin mun ystävä Haustolan Tomi sanoi, että se pitää niin kuin tietysti mielessä establisoida ensin se, niin kuin se tavallaan se sarja, eli tehdään kaikki niin kuin perushyviä näitä, että tämä muuten skulaa, vähän niin kuin tehtiin Force Awakensin kohdalla Star Wars, että hei, me osataan tehdä tämä, no worries, ja sitten voidaan kakkososassa lähteä tekemään niin kuin vielä paljon persoonallisempaa, ja niin kävi Tähtiensodan kohdalla, ja mä luulen, että Black Pantherin kohdalla käy myös, koska tässä maailmassa on niin paljon, mistä ammentaa, että tämä on niin kuin kokonaan uusi universumi, jos auennut Marvelin maailman sisälle, mikä on ihan mieletön temppu, sanotaan 18 leffan kohdalla, huikeeta. Tämä on yksi tämän vuoden parhaista, niin kuin mä voin sanoa tämän jo nyt, ja niin kuin, jos olet ikinä miettinyt, että minkälaista se oli vuonna 77, kun Star Wars tuli leffa ja kaikki tietysti mielessä muuttui, niin mene katsomaan Black Panther. Tässä on samanlainen tietynlainen kulttuurivallankumous alkamassa tämän elokuvan myötä, ja se on mahtavaa, että se lopultakin tulee. Ja ei niin kuin siksi, että mulla olisi mitään sitä vastaan, että niin kuin supersankarileffojen keulassa on valkoisia tyyppejä. Hitto, Kapteeni Amerikka on valkoisempaa. Sankari on vaikea kuvitella, ja se on kuitenkin mun ehkä lemppari niin kuin koko Marvel-porukasta. Mutta se, että me saadaan jotakin uutta. Mutta kun elokuvan niin kuin ideat ja teemat ja ongelmat ja niin kuin tavallaan maailma ammennetaan jostakin muusta kuin länsimaista ja länsimaiden historiasta, niin on se paitsi freesiä, niin myös niin kuin haastavaa. Mulle tulee ainakin monessa kohtaa semmoinen, että mä en ihan tarkkaan niin kuin tiedä, mihin tässä viitataan, mutta mua kiinnostaisi oppia lisää. Ja tämä on kuitenkin niin kuin elokuva, jossa niin kuin tyypit laittaa hassut puvut päälle ja lyö toisia niin kuin pohjimmilta, että se voi tehdä jotakin tämmöistä, niin se on mieletöntä. Ja sen takia ja tämän takia elokuvat on mun mielestä niin mieletön juttu. Kiitos paljon, nähdään seuraavassa jaksossa. Se on moi.